Joskus muuten työelämässä voi tulla sellainen tilanne, että käy vähän niin kuin tässä hississä, lähtee alaspäin. Esimerkiksi vaikka motivaatio. Työ ei ehkä ole ihan sellaista, mitä sä olit odottanut. Ja sulla voi olla ajatus, että sulla voisi olla jotain enemmän annettavaa jollain toisella uralla. Ja sit miettii, että mitä sinne niin kuin pitäisi tehdä, mistä voisi lähteä liikkeelle. Ja mulla voisi olla tähän muuten itse asiassa ihan hyvä ratkaisu, mitä siinä kannattaisi tehdä. Otetaan sittenkin suunta takaisin ylöspäin. Nimittäin syö.fi-sivustolla me esitetään erilaisia alanvaihtomahdollisuuksia. Sä voit lähteä liikkeelle koulutussopimuksella, oppisopimuksella, tai jos oppisopimuspaikan saaminen on haastavaa, niin yrittäjäopiston starttipaketit ennen sitä oppisopimusvaihetta, niin voisi olla tosi toimiva ratkaisu sulle. Mä suosittelen, että me käymään kattoon meidän sivuilta, mitä sieltä voisi löytyä.